Etelä-Hervannan koulu on isoimpia käynnissä olevia rakennushankkeita Tampereella. Tässä on koulu ja päiväkoti ja hammashoidon tilat. Ja 1300 henkeä on yhteensä ja 1000 oppilasta ja 300 päiväkotilasta. Bravida on paras kumppani tämmöiseen koulukohteeseen sen takia, kun meillä on todella paljon kokemusta koulujen rakentamisesta kaikilta osa-alueilta, niin sähköstä, putkesta kuin ilmanvaihdostakin. Bravidan kanssa on sujunut yhteistyö hyvin ja normaalia työmaa-asioita tulee vastaan ja on suunnitelma-asioita hoidettu ja niihin on reagoitu hyvin ennakkoon. Tämä on ensimmäinen projekti Bravidalla, missä mä oon mukana ja olen iloinen, että mä oon päässyt näinkin isoon kohteeseen heti ja saanut hiukan vastuutakin siinä mukana. Tässä projektissa mä oon tykännyt siitä, että me ollaan päästy asentamaan uusinta tekniikkaa. Koulukohteet on meille tällä hetkellä erittäin tärkeitä, koska niitä rakennetaan ja tullaan rakentamaan lähivuosina Suomeen todella paljon. Tuossa on ollut viime vuosina todella paljon löytynyt erilaisia kouluja, missä on ollut sisäilmaongelmia ja muita, ja sen takia tällä hetkellä rakennetaan Suomeen paljon kouluja, ja meidän tehtävä on tehdä niistä paljon pitkäikäisempiä kuin mitä ne ennen on ollut. Koulun koolla ei ole oikeastaan merkitystä, että toiminnot on samoja isossa kuin pienessäkin koulussa. Mutta tämä tekniikan määrä LVI- ja sähkötekniikan puolella on laajaa ja se kasvaa koko ajan. Ja myös sitten rakennuksen iso koko aiheuttaa sen, että näiden asioiden hallinta on vaativaa. Rakentamisessa pitää ottaa huomioon koko rakennuksen elinkaaren ajan energiatehokkuus. Tällä hetkellä tässä kyseisessä hankkeessa on hyvin energiatehokkaat valaisimet, jotka parantaa rakennuksen energiatehokkuutta merkittävästi. Lisäksi meidän toimitukseen kuuluu aurinkovoimala katolle, mikä parantaa energiatehokkuutta entisestään. Tässä kohteessa mukavinta on ollut kokonaisuuden hahmottaminen pikkuhiljaa. Olen huomannut, mitä vaatii tämmöisen pitkän projektin eteenpäin vieminen, ja mukava on ollut myös seurata, miten omista kouluajoista opetustilat on muuttuneet. Tämä kohde on mulle ensimmäinen Bravidalla, mutta samalla myös mun työurani isoin ja laajin.